Tule mukaan onnine rukoukseen, tekemään rukoussopimuksia. Jeesus eheyttää ja parantaa sinut virensä ja haavojensa kautta. Kiitos sulle soikoon Jeesukseen. Halleluja, kunnia hänelle. Olemme saapuneet lopun aikaan. Kohta Jeesus saapuu noutamaan. Älkää jättäkö keskinäisiä kokoontumisia, kuten muutamien on tapana, vaan kehoittakaamme toisiamme. Sitä enemmän. Mitä näemme tuon päivän lähestyvän. Laittakaa lamput kuntoon. Jeesus kohta saapuu noutamaan. Voittakaa sieluja. Jeesus kohta saapuu noutamaan. No niin, Salomo, tässä on Jukka. Edustan online-rukousta, joka on perustettu noin 3 vuotta ja 7 kuukautta sitten Jumala sen perusti. Ja tervetuloa online-rukoukseen. Nykyään vielä pääsee netistä ihan suoraan sinne. Ja tällä video tulee olemaan nyt Androidilla sisääntulo, kun tullaan ensimmäisen kerran online-rukoukseen. Mutta siksi tähän tulee tämmöinen alkuinsertti nyt tähän videoon, että mä vähän muutan suunnitelmaa, minkä mä sain Pyhältä Hengeltä. Tästä eteenpäin online-rukous nauhoitetaan sillä tavalla, että pyritään nauhoittamaan vain profetiat, joita tulee, tai ilmestykset, tai kielten selittämiset ja tällaiset. Viisauden sanat, tiedon sanat, ja siihen liittyen mä joudun pyytämään ihmisiltä, joita Jumala käyttää näissä armolahjoissa, jolloin pyhän armo, että pyydän, että voisitte huomauttaa, että nyt taitaa pian tulla profetia, tai profetia on semmoinen, että onko ihminen saa sen sisälle, niin ihminen voi odottaakin hetken aikaa, kun tulee sopiva vuoro, ja sitten voi puhua sen ja taas ehkä sitten kielten selitys on vaan semmoista virtaavaa, että sitten vaan puhutaan kielillä ja sitten taas tulee se selityspätkä ja taas puhutaan kielillä ja taas tulee selityspätkä Pyhästä Hengestä, mutta se on niin kuin, onhan se profetiakin voi olla virtaavaa, voi toimia kahdella tavalla siinä mielessä, mutta huomautan siitä, niin kuin, koska meidän omatkin katsoo tämä, vaikka tämä tulee nyt tänne YouTubeen saataville tämä video, niin ihan niin kuin se, kuinka Androidilla tullaan sisään, koska mä aina silloin tällöin saan kuulla, että joku ei pääse online-rukoukseen ja näin, niin nyt on ohjeet tehty siitä. Mutta kun mä tein ne ohjeet sitten, mulla oli Redmi-puhelin, Redmi Android-puhelin siinä ja se ei pökkinyt mitenkään, vaan se meni hyvin läpi. Sattuu siinä jotakin kommelluksia johtuen siitä, että se on mun semmoinen puhelin, joka on vähän ollut sivussa, mä en ole sitä käyttänyt. Se on niin kuin mun varapuhelin oikeastansa. Mutta se oli semmoinen puhelin, missä alun perin ei ollut Zoomia, niin mä aloitin sitten sillä siitä syystä. Mutta sitten, no joo, no se nyt siitä. Tässä ehkä tämä tärkein muutos sille videolle, minkä mä liitän tähän perään, joka tulee vielä uudelleen ja sillä tavalla. Ja siinä on se tärkein, kuinka Androidilla tullaan. Ja jos nyt sitten minä tänä iltana vielä, nyt on perjantai-ilta vielä ja lauantaina on se online-rukous. Jos mä vielä ehdin, niin mä teen PClle liittymisvideon, kuinka tullaan sisään. Tästä on nyt hyötyä jo kaikille tästä, jos PC-lläkin on ongelmia, jos ei ole päässyt sisälle omatoimisesti ilman taikka semmoisella pelkillä muutama rivin tekstiohjeilla, mitkä on ollut täällä Bible Centerin sivulla, jota mä edustan. Niin, eli tästä Androidin
Zoomiin eli online-rukoukseen sisään tulovideosta on hyötyä myöskin PC:llä, Windowsilla tuleville. Mutta jos vaan Jumala suojaa, mä ehdin tänä iltana, kello täällä on 9:30 nyt Ruotsissa, ja jos mä vielä ehdin, niin mä teen PC:llekin videon siitä, mutta mulla on nyt aika postittaa online-rukouksen kutsut tänä iltana, ja siksi olen tässä. Mutta nyt tässä seuraavaksi tulee se Android-video, vähän kapeampaa videota tulee sitten. Mutta siinä on se, kuinka Androidilla päästään sisään. Sitäkin joku kommellus sattuu, että katosi yksi videopätkä mulla pois, mutta siinä on kuitenkin se olennainen, kuinka tullaan sisään. Sitä jäi katsomatta, tai siinä ääni lakkasi pelaamasta, kun silloin kun kytkeytyy ääni kokoukseen, niin Android oli niin yksinkertainen, että sitten se katkasi nauhoitusäänen, että jäi kokeilematta ne semmoiset napit. Android pelaa sillä tavalla, että koputetaan sitä kuvaruutua, niin alas tulee sitten semmoinen kommentorivipalkki silloin, kun ollaan sisällä Zoom-kokouksessa. Niin sieltä saadaan sitten ekalla napilla mikkiä päälle ja pois omaa mikrofonia ja sitten omaa videota päälle ja pois. Ja sitten vielä ehkä kommentoin tuotakin, kun oli tavallaan semmoinen ajatus, ja mä tiedän, että meilläkin jotkut haluaa sitä, ja mäkin haluaisin tavallaan sitä, että uudet, jotka tulee online-rukoukseen, niin täytyy niin kuin jossakin vaiheessa laittaa kamera päälle. Että kyllä se vähän niinkin on, mutta ei se nyt ole ehkä aivan pakko, mutta asia on kuitenkin vähän sillä tavalla, että me halutaan oppia tuntemaan toisemme, että meidän täytyy myöskin kristittyjen kyydessä tunnustaa, että tällä naamalla, joka mulla on, niin mä oon Jukka ja tässä on mun naama ja halutaan tutustua toisiinsa, että se on vähän semmoinen sokkona oleminen. Jos on joku ihminen, joka ei ollenkaan voi laittaa sitä webbikameraa päälle, niin kyllä mä ainakin kovasti rukoillaan sun puolesta ja toivotaan, että sä laittaisit sen päälle. Että koska online-rukous toimii, tarvitaan niin kuin ihan siihen tutustumiseen, niin myöskin tämä visuaalinen yhteys. Ja voin kyllä sanoa, että mä tunnen ne ihmiset, jotka meillä on mukana rukouksista ja puheista. Ja myöskin tämäkin on tärkeää, tämä visuaalinen viestintä. Että kyllä meillä niin kuin tarvitaan se, että kaikki laittaa kameraa päälle vähintään silloin, kun he puhuvat rukouspyyntöä tai jotakin muuta asiaa. Tässä on pyhänkin niin voimakkaasti, että tästä ei oikein pääse tästä asiasta mihinkään, vaikka voi ottaa joku ei tykkää tästä, mutta kyllä se vaan nyt on se kokousjärjestys on semmoinen. Mutta kuitenkin tämä nauhoitus on nyt, mä sain semmoisen ohjeen Pyhältä Hengeltä tänään, että nauhoitus tehdään, että mä pyrin nauhoittamaan ne profetiapalat, mikä tulee. Mutta siinä mä pyydän sen, että sanotte sitten, että nyt kohta alkaa tulla profeettia. Muuten voi jäädä yksi lausu tai vähintäänkin muutama sana jää pois. Sitä niin äkkiä ehditä käynnistää sitä nauhoitusta. Ei oikein ole semmoista nauhuria, jossa voisi vain yhtä nappia painaa, että ehkä jokin ohjelmalla se pitää tehdä. Ja sille niin siinä vähän kestää niin kuin aikaa, että saa sen nauhoituksen päälle. Että ei tarvitse olla nyt semmoista niin kuin tavallansa, no täytyy katsoa, mikä olisiko jossakin videokamerassa periaatteessa semmoinen, jolla saisi semmoisen, että se pitää semmoista pientä bufferia niin kuin vaikka puolta minuuttia ennemmin, niin kuin, mutta nauhoittaisi jatkuvasti niin sanottu etukäteisnauhoitus, niin sit se pystyisi ottamaan vähän niin kuin tavallaan taaksepäin sitä tilanteesta, missä on tämä nyt meni tänne tekniikan puolella, älkää välittäkö tästä mitä. Mutta näin, niin tervetuloa online-rukoukseen, ja me odotamme, ja minä uskon, että Jumala kohta toimii niin voimakkaasti, että kaikki paranee. Tässä on nytkin ihan semmoinen niin kuin pyhänken voitelu niin voimakkaasti, että tämä on todellakin, että Jumala on niin hyvä meille, Jeesus on niin hyvä meille. Hänen haavoissa kautta me olemme parannettuja. Me todella etsimme Herraa kaikesta sydämestä, ja mä myöskin kaikin voimin niin kuin antautunut tälle työlle. Tämä on erittäin tärkeää. Tämähän on mun elämäntehtäväni olla online-rukouksen paimen. Ja sitten yleensäkin tämä muukin internetissä tehtävä työ on tärkeää, kuten ilmaisten raamattujen jakaminen ja laulujenkin tekeminen, kun mä ehdin taas, että mun tietysti vähän on kiireitä, muitakin asioita pitää tehdä, että no, tässä on laulu. Eräs sisar odottaa, että mä tein hänen ilmaisjakelu CD-hin laulutaustoja, jota hän laulaa, mutta en ole nyt ehtinyt tehdä, mutta kyllä niitäkin vielä tehdään, että sekin kuuluu tähän palveluun. No niin, olkaapa siunattuja Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ja nyt se Android-osa, ja tulkaa online-rukouksiin. Ajat ovat nykyään sillä tavalla, että lauantaisiin me avataan jo 18.30 Suomen aikaa.
Ja se eka puoli tuntia on tarkoitettu ihan siihen, että me voidaan vähän keskustella ihan niin kuin kokouksessa ennen kuin se virallinen kokous alkaa. Voidaan vaihtaa kuulumisia. Ja sitten se on myöskin uusia varten, koska ekalla kerralla menee enemmän aikaa, koska tulee monia kysymyksiä vastattavaksi. Ja tämä auttaa nyt niissä kysymyksissä sitten, kun tässä perässä tulee se, kuinka Androidilla, kuinka älypuhelimella tai sitten tabletilla tullaan mukaan. Että kannattaa katsoa se, jos on ollut vaikeuksia päästä Windowsilla, niin siitäkin voi olla hyötyä. Mutta tulee vielä oma ohjevideonsa Windowsille sitten. Eli siis tosiaan sitten kello 19 alkaa se varsinainen rukous, mutta tässä on tämmöinen niin kuin porrastettu tämä alku näin. Ja sitten me otamme Herramme Jeesuksen Kristuksen ehtoollisen joka kerta ja kokous ei välttämättä pääty kello 21 Suomen aikaa, vaan se voi jatkoa puoli tuntia tunnin tai vielä joskus syötte toisenkin tunnin tai ainakin puoli tuntia. Siis riippuen, jos pyhänkin vaikuttaa voimakkaasti, jos vaikka pyhänkin voima on sillä tavalla, kun nythän tässä mennään aivan palaa, kun mä puhun tätä, tässä on Jumala niin ihanasti mukana, niin silloin se kokous vaan jatkuu ja sitten rukoillaan asioita, mutta tietenkin jossakin vaiheessa pitää mennä nukkumaankin, mutta näin kuitenkin. Tervetuloa online-rukoukseen, toistaiseksi kerran viikossa kokoonnumme. Paitsi että 28. päivä helmikuuta, niin meillä on sitten Poliveden pastorit tulevat meidän online-rukoukseen. Se on niin kuin heitä semmoinen kokous, että minä järjestän sen kokouksen, mutta he ovat kutsuttuja vierailevia puhujia. Ja he ovat sanajulustajia ja profeettoja, joita Jumala käyttää. Ja me myöskin varoittaa joitakin ihmisiä, jotka ovat asettuneet vastaan Jumalan profeettoja. Että Raamattu sanoo, että älkää tehkö pahaa minun profeetoilleni. Että me tunnistetaan nämä pyhästä hengestä, että he ovat todella niin kuin ihan Suomen kärkiprofeettoja ja ovat siunattuja. Ja meillä on siis noin 3 kuukauden välein sitten kokous, mikä sovitaan se keskiviikkopäivä sitten yleensä erikseen, se on aina keskiviikkona, koska hekin on viikonloppuna varattuna ja se ei millään mahdu meidän online-rukouskokoukseen, meillä on oma kokous erikseensä, mutta se on siis tämmöinen niin kuin profetiakokous, jossa sanajulista ja profeettojen kautta tulee niin kuin profetioita. Eli Uuden testamentin profeetta, Jeesuksen Uuden liiton profeetta on sananjulistaja, jonka elämässä on aivan erityinen puhtaus ja profeetalla on yleensä ilmestyksen lahja. Ja hän julistaa kirkastunutta Jumalan sanaa juuri siihen aikaan ja hetkeen, jossa hän vaikuttaa. Eli ihan tämä Uuden testamentillisen niin kuin profeetan määritelmänkin mukaan, niin silloin heiltä tulee tähän lopun aikaan liittyvää evankeliumin julistusta, että se on todella arvokasta. No sitten heidän kanssa on sovittu nyt näin, että koska heillä on TV7-tuotantoa, niin mä julkaisin sitten julkisesti ollenkaan sitä, mikä on tämä, mikä kokous, mikä saarna pidetään ensin siinä meidän nyt tässä tapauksessa 22. helmikuuta olevassa Poljärven pastorin kokouksessa. Siihen on vapaa pääsy, jos vaan löydät niin kuin mukaan meidän ryhmistä. Nyt helposti löytää, jos olet meidän Telegram-ryhmässä, Jeesus on heidän ryhmässä, tai sitten Signal-ryhmässä, Jeesus on heidän ryhmässä, tai muissa ryhmissä, niin niistä sitten ainakin helposti pääsee mukaan. Ja sillä tavalla, että se on todella arvokasta, mitä siinä on ehkä 5 minuuttia aikaa per yksi henkilö sitten tämän profetia voi tulla. Ja sanajuusta ja profeetat ovat sellaisia, että tämä on mahdollista. Mä sillä tavalla ymmärrän tämän, että jopa näiden profeettien kautta Jumala voi antaa esimerkiksi minun elämäni koskevan asian aikaisemmin, ennen kuin mä oon saanut sen Jumalalta. Koska he ovat semmoisia, että Jumala luottaa heihin, he ovat hyvin koeteltuja. Sitten kuitenkin mun pitää itse saada se sama asia Jumalalta, se täytyy saada profetiana mulle itselle, taikka 500 sanan tiedon sanan, että se tulee pyhästä hengestä, että muuten se ei käy ihan sillä tavalla, että niin kuin profeetta alkaisi toisten elämää niin kuin määritellä. Mä kerron oman esimerkin omasta elämästäni. Marie Licciardo, kuinka halutaan lausua, niin, hän on australialainen hyvin tunnettu, varmaan hyvin kirkas esimerkki, minun mielestäni erittäin kirkas esimerkki sanajuusta ja profeetasta. No kerran sitten hänen kautta, kun me oltiin Marisan kanssa käymässä Uppsala kaupungissa noin tunnin matkan päässä, Uppsala ja Stockholm on vähän niin kuin Helsinki ja Turku suunnilleen, että Uppsalakin on Ruotsin entinen pääkaupunki, Turku on Suomen entinen pääkaupunki. No joo, niin oltiin sitten Uppsalasta tulossa sitten, oli joku asia sinne ja sitten olikin se päivä, että tämä Mari Litseron kokous, niin mä sitten menin älypuhelimella sinne Zoom-kokoukseen ja sitten toisella älypuhelimella nauhoitin sitten se rukouspalvelu profetia.
Mä en pyydä mitään, vaan hän vaan profetoi, mitä Jumala antaa. Ja me siis ollaan joskus ehkä kerran vuodessa tai muutaman kerran vuodessa niissä Zoomin kokouksissa. Ja ollaan käyty tämän 18 vuoden aikana vähintään kerran tai kaksi vuodessa Marja-Liitsa on fyysisissä kokouksissa täällä. Niin 15 vuoden aikana, koska pandemiahan lopetti ne fyysiset kokoukset nyt sitten, mutta meillä on MP3-nauhoitukset kaikista niistä profetioista sitten. Ne on meille todella tärkeitä, ne ilmestykset ja profetiat, ne koskevat meidän palvelutehtävää ja kutsumusta justiin. Niin tämä nyt tulee sitten tämä asia, että tämän Litsjärven kautta tuli, niin kuin mä kerron esimerkki, tuli siis tämmöinen maatilahoitajan kutsumus minulle, mainittiin profetiassa. Lopun ajan maatila, kristittyjen asuinpaikka, yhteisö, jossa Jumala pitää huolta, jossa sairaat paranevat. No joo, tämä mainittiin näin kuin sen profetiassa, mutta koska mä en silloin sanonut Jumalalta sillä hetkellä mitään, ei tullut voitelua edes mun päälle tai sillä tavalla, että okei, mä olisin kokenut jotenkin sen saman, niin mä vaan sanoin Jumalalle niin, että okei Jumala, jos tämä on sun tahtos, niin kyllä mulle se käy. Ja tarkoitin sillä myöskin sitä, mitä mä tein, että mun pitää itse saada Jumalalta myöskin se sama asia. Ja jos en mä olisin saanut sitä Jumalalta, niin se olisi jäänyt täysin oman arvoonsa vaan koko profetia. Että sitä, ei sitä pidä mennä niin kuin sellaisten profetioiden mukana. Mutta se, että jos sitten itse saa sen Jumalalta, niin sitten se on okei. Ja mun on tämä maatilapaikan hoitajan kutsumus on sillä tavalla, että sitten saattoi mennä puoli vuotta aikaa ja ruvettiin vaan mun vaimon kanssa puhumaan tästä asiasta, niin silloin sitten me molemmat saatiin se, mun vaimo sai myöskin se Jumalalta, tiedon sanota, viisauden sanota, profetiana tai tällä tavalla se tuli Jumalalta ja vielä voitelu päälle, joka niin kuin henkilöttömisen lahja paljastaa. Ja sitten, sitten me puhuttiin hetken päästä toisen kerran, niin taas se tuli Jumalalta. Eli Jumala on tällainen, että hän kyllä ilmoittaa montakin kertaa sitten ne tarpeelliset asiat itse kuulekin, että kiitän Jumalaa sitä armosta ja etuoikeudesta, jonka olen saanut. Jumalan armosta olen saanut sanajuustajan palvelun voitelun ja tästä täytyy vaan sanoa, että tämä on aika ihanaa, mutta se myös edellyttää antaumusta ja sieltä tavallaan, että oma elämä eletään kunnolla Jumalan sääntöjen mukaan. Tietysti synnyt saadaan anteeksi, mutta täytyy todella keskittyä elämään myöskin arvollisesti Jumalan edessä. No niin, nyt sitten pienen tämän esimerkin jälkeen, niin mennään nyt sitten tähän Androidin ohjelmaan. Ja tervetuloa online-rukoukseen ja odottakaa suuria Jumalalta sitten. Ja nyt se Androidin sisääntulo tulee tässä, kuinka on. Ja todella vaikka siellä puhutaan sitä nauhoittamisesta, niin mä oon muuttanut sen tänä päivänä. Mä tuossa mun yksi automatka ja mä siinä rukoilin, mä sain Jumalalta, että me muutetaan tämä. Niin nytkö Jumala vahvistaa tämän mulle tässä voimakkaasti, juuri näin, että me nauhoitetaan vain ne profetiat, kun ne tulee. Että se vähän lisää semmoista vapautta, eikä tarvitse arkailla sitten siinä olonarukouksessa. No niin. Ja profetiat sitten nauhoitetaan sitä varten, että ne voitaisiin jakaa. Jos tiedetään, kelle ihmiselle se on, niin hänelle yksin, jos se mainitaan vaikka se ihminen, tai jos se jo ihminen jotenkin rukouspalvelussa siinä, että hänen puolesta rukoillaan ja sitten tulee profetia, niin se tietenkin on sille ihmiselle. Sitten se voi olla meidän ryhmälle, tai joskus se voi olla vaikka sitten meidän Jeesus-ohjelman ryhmille, tai se voi olla niin kuin tavallaan suuremmalle Kristuksen ruumille sitten sillä tavalla, kun ne nyt sitten sen löytävät ja saavat sitten käyttöönsä vaikka meidän YouTuben kautta tai jotakin, että tällä tavalla, että musta on tullut profetioiden äänittäjä, se on yksi kutsumus, Jumalan kameramies on toinen kutsumus, nämäkin on vahvoja, mutta evankeliumin julistaminen kaikkein voimakkain kutsumus. Olen myöskin sanonut sielujen voittaja, Suomessa oli valtava tämmöinen niin kuin Jumalan evankeliumin ovi auki ja kiitos Jumala siitä ajasta, mutta samassa voitolossa olen saanut sitten tehdä Ruotsin aikana. Mä olen 2005 vuonna tullut Ruotsiin tänne, niin sitten internetyö on täällä tullut tärkeimmäksi koko ajan sitten, vaikka on myöskin joidenkin seurakuntien kanssa on yhteistyöprojekteja ja sillä tavalla, mutta se on sitten ollut 2002 vuodesta alkaen niin kuin oma palvelustehtävä Pyhängen alaisena Jumalan armosta ja kuitenkin sillä tavalla, että mä voin liittyä mukaan, kuten on ollut palvelemassa monissa paikoissa. Mä olen vetämässä ylistystä ynnä muuta miksaamassa ja erityisesti videofilmaamassa kokouksia. No niin, siunausta. Nyt sitten tosiaan se on 3 vuotta ja 7 kuukautta ollut sitten tämä online-rukouksen aika ja Jumala on luvannut, että taitaa olla 8 kuukautta nyt jo, 3 vuotta 8 kuukautta ja Jumala on luvannut, että tämä jatkuu ja toimii siihen asti, kun Jeesus tulee. Myöskin, että minä ja vaimoni elämme siihen asti, kun Jeesus tulee. Ja että me paranemme, mitä rainaisuutta on, niin me paranemme sitten niistäkin. Ja tämä sama tapahtuu kaikille, jotka tulevat onnuvaruun.
Jeesukseksi. No, se tuli nyt vähän tämmöinen puhe, mutta ei tämä nyt kuin 17 minuuttia, että tämä nyt vielä kärsii kuunnella. Ja sitten tulee se Androidin sisääntulovideo tässä perässä. No niin, ja muistakaa lauantaisin 18.30, ehkä vielä muikkari, että oman puhelimen voi laittaa sillä tavalla, että se soi sitten lauantaina. Että en ihan vaan turhaa unohdu se, että on online-rukous, jos tämä kiinnostaa sua. Jos sä oot ihan uusi, niin tule kokeilemaan, mitä tämä on. Tule lepäämään tänne Pyhän Hengen ihanaan voiteluun ja läsnäoloon ja saamaan siinä Pyhältä Hengeltä. Ja voit saada armolahjoja, ne voi tarttuakin ne armolahjat Pyhästä Hengestä, kun tulet. No niin, siunausta Jeesuksen nimessä. Ja todella siis se, siksi otin tämän puhelimen, että tuota niin pannaan tuosta koodit sisälle. Niin kun, täällähän on tietysti kello, niin sinne saa semmoisen herätyksen, että se vaikka lauantaina sitten sopivaan aikaan herättää. Vaikka nyt sitten alkaa piippaamaan, niin, eli Suomen aikaa 18.30, niin silloin sitten online-rukous avataan. Ja siinä on puolen tunnin tämä keskusteluaika. Ja sitten se, että kun jos uusi olet, joka tulet, tai jos et ole päässyt aikaisemmin ja olet yrittänyt, nyt on edes nämä Android-ohjeet tehty, koska Zoominkin vähän muuttuu, niin joudutaan tekemään minäkään joka vuosi uudet ohjeet. Kyllä meillä on video-ohjeita ollut aikaisemminkin, mutta niitä vanhoja ei voida enää käyttää. Mutta Androidilla on uusi video, ja jos Jumala suo vielä, niin tänä iltana tai yönä tulee sitten niin Windowsillekin, jos mä vaan ehdin, tai sitten se tulee vasta ensi viikolla sitten se Windowsin sisääntulovideo. Mutta pankaan täältä kello herättämään, niin sitä voi merkitä sitten sen herätyksen, että se on vaan määrättynä viikonpäivänä, eipä unohdu sitten online-rukous, jos tämä kiinnostaa sua. Ja sitä, joka netistä katsoit, etkä ole koskaan ollut, niin tervetuloa meidän kanssa rukouskokoukseen. Tule kohtaamaan Jumala täällä, Pyhän Hengen kautta. Veljet Jeesuksessa Kristuksessa. Tästä tulee online-rukouksen tämmöinen ohje, miten Zoomilla tullaan nyt sitten älypuhelimella tai tabletilla, taikka surfplatta on sitten sama ruotsiksi, eli sama kuin tabletti, kuinka älylaitteella tullaan mukaan. Nyt on, silloin tällöin saan ilmoituksia, että joku ei olekaan päässyt sisään, vaikka sitten suurin osa on päässyt sisään, mutta joskus on vaikeuksia, ja tässä meillä oli yksi uskon sisar käymässä yliopistovirassa Suomesta, joka on todella hieno juttu, ja meillä pari rukouskokousta on ollut tässä nyt sitten jo viikolla hänen kanssaan ja todella siunattua ihanasti tässä ihan tässä nyt palaa suoraan sanoin tästä Pyhänkin voitelosta. En mä voi muuta kuin kiittää vaan, eikä se pysy yksin mun sisällä, vaan täytyy niin kuin sanoa se. Jumalan voima vaikuttaa täällä vaan niin voimakkaasti. Ja tiedättekö todella, tulkaa etsimään Herraa ja uskokaa suuria Jumalalta ollaan rukouksessa. Jumala tulee parantamaan meidät ja Jumala eteen mitään ilmoittamatta sitä palvelijoilleen, profeetoilleen. Tämä on aamuksessa Raamatussa. Jolla on korvaa, se kuulkoon, mitä henki sanoo seurakunnille. Minä haluan olla se korva ja se hengellinen korva ja hengellinen silmä, joka kuulee, mitä Pyhä Henki sanoo seurakunnille. Tulkaapa mukaan. Rukoillaan kaikille armolahjoja. Se on todella semmoista, että nykyään ei kenenkään pitäisi olla enää ilman esimerkiksi kielellä puhumisen lahjaa. Vähintään se on niin sanottu Pyhä Hengen kaste. Se kuuluisi saada jo samalla viikolla, kun tullaan uskoon Jeesukseen. Mutta nyt mennäänpä eteenpäin. Niin mennäänpä katsomaan sillä tavalla, että mä nyt ehdin jo asentaa äsken Zoomin tänne, mutta siis tehdään semmoinen, kun tullaan online-rukoukseen, niin vaihe yksi. Sammutetaan puhelin ja käynnistetään uudelleen. Ja vielä sammutetaan internet-routeri, jos sun puhelin tulee se internet, niin kuin jos sä oot kytkentynyt koti-fifin kautta, koti-fifin kautta. Sehän on siellä ylhäällä sitten puhelimessa, tiedät, että sieltä pääsee Androidissa rattaan pyörästä, pääsee sitten laittaa sen koti-fifin, kun ottaa sieltä fifi-modemin. Hyvin modemmin alla tarrassa yleensä on sitten se salasana, millä pääsee ja niin edelleen. Mutta se on sama, käytätkö sä sitä niin kun liittymään, eli abonnemangiin kuuluvaa dataa, vai tulet sä sitten niin kun kotififin kautta, kunhan vaan nettiin päästään millä tahansa koneella, niin Zoom toimii aina. Sitä varten me just ollaan Zoomissa, koska se on kaikkein yleiskäyttöön. Se toinen juttu, Zoom on ainut, jossa voidaan soittaa musiikkia, että se menee kunnolla perille. Vaikka se vaatii vähän erikoistoimenpiteitä, mutta kuitenkin näin on. No niin, nyt sitten Zoom-appia mä etsin täältä. Ja se onkin mulla tuossa nyt tullut näkyviin, kun se on jo asennettu. Mutta käydään vielä, mennään Google Playhin. Ja mä pakkaan tuosta vähän, ei siis peruutan, millä joskus tulee vähän ruotsia. Eli kirjoitetaan Zoom sinne, tuossa se on valmiiksi, ja no mulla on se. Ja kun te teette nyt tämän, niin käydäänpä, siis kun tuette online-rukoukseen, niin todella routerit sammutetaan, ja puhelimet sammutetaan, tietokoneet sammutetaan, ja käynnistetään uudelleen, että ne olisi hyvin toimintakuntoisia. Koska siinäkin voi olla yksi, jos jonkun puhelin tai kone on ollut jo viikon päällä, niin kyllä se on syytä vaan käynnistää uudelleen, kun on tärkeä tilanne.
Niin. Eli jos tuossa lukee, että päivitä, tee se tai update, niin tee se, mutta nyt se on vaan open, ja sittenhän siinä lukee, että asenna, jos ei sulla ole tätä vielä. Eli todella ihan alku on se, että tänne itse kirjoitetaan se Zoom, se mä nappasin valmiin, mutta siis tällä tavalla se niin etsitään täältä Google Playsta ja sama Apple Storessa, jos sulla on iPhone ja iPad. Et Zoom kirjoitetaan tonne, ja tämä sitten Zoom One-platformi, niin se on sitten se, ja se on zoom.us, siinä saattaa näkyä se nettiosoitekin, se on se, mistä se on kotosinsa, eli United States, Amerikasta se on. No niin, pannaan open tuosta, avaan sen, open tarkoittaa avata, mä avaan sen tuosta nyt. Mutta todella sitten, jos se lukee päivitä, niin tee se ensiksi, no niin, open. Ja tällä tavalla varmistetaan, että sulla yleensä on se Zoom, että sä oot sen päivittänyt ja asentanut. Ja sitten oikeastansa, tämä on semmoinen juttu, että mun pitäisi tähän puhelimeen nyt saada sitten se meidän kokouksen koodi seuraavaksi, ja mä jostakin käyn sen nyt laittamassa, mä ehkä vaikka pysäytän nauhoituksen. Ja pikkusen vaikeampi on nyt mennä näillä kaikilla, mikä tässä on eteenpäin, on sign in, kirjoittaudu sisään tai näin, ja join meeting, join a meeting, niin tämä tarkoittaa niin kuin sitä, että sulla pitää olla se kokouksen koodi. No se on monta pitkä numerosarja, joka on siinä linkissä. Mutta lisäksi se kysyy salasanaa, tämä on hankalampi tapa. Että oikeastaan se linkin napsauttaminen sitten on kaikkein paras tapa tulla sisään. Eli tällä halusin vaan varmistaa ja näyttää, mikä on Zoom-ohjelma. Ja se olisi hyvä vaikka sammuttaa nyt ja aloitetaan sitten sieltä linkistä. Nyt mä menen neljöstä tämmöiseen paikkaan, missä tässä puolemassa päästään tähän, mikä on avonaiset ohjelmat. Ja tämä on muuten sitten vaan Androidin tumma teema, miksi tämä on tumma pohja, se säästää silmiä. Mun yksi ammatti on IT-ohjelmoija, olen paljon jo istunut koneella eläessäni tähän ikään mennessä. Mutta kiitos Jumala, että olen myöskin sitten ollut uskossa jo ehkä 45 vuotta, ja vaikka alussa meni pitkään uskollisuudessa yksi 15 vuotta, mutta kuitenkin sitten onneksi sain ne armolahjat, ja se muutti elämäni jo ensimmäisen kerran. Hyvin monia, mulla on monia tällaisia tosi rajuja Jumalasta tulleita elämän muutoksia, kuten tietysti uskoon tulo, mutta sitten sen jälkeen mä sain armolahjat. Ja sitten sen jälkeen Jumala kutsuu mut sanajuistajaksi. Siinä on, voi olla 10 vuotta välissä tässä, kun mä puhun näitä tämmöisiä kohokohtia. Ja sitten se, kun mä sain sanajuistajan palveluvoitelun, sitten tulikin kaikki helpoksi palvella. Mutta tämä koko elämän tarina, se on aika pitkä juttu, että nyt mä en kerro sitä enempää. Mainitsin vaan muutamat kohokohdat. No joo, mutta nyt mä heitän tämän apin pois. Mä sormilla huiskautan tämän Zoomin pois. Nyt se ehti jo lähteä näkymästä. Mä painan uudelleen tuon. Niin jos tämä työssä suostuu tämä puhelin tekemään niin kuin yleensä toi mun Samsungi tekee, tai mun pitää keksiä joku muuta, mä painan tuota ruksia, ja mun nauhoitus loppuu, mä en voikaan painaa ruksia. No, jos ei sitä saa helposti pois, tämmöinen Redmin puhelin, tämä on vähän erilainen kuin tavallinen, tai noinhan tämäkin käypä puhelin, mutta pitää keksiä se tapa, että millä toi appi saadaan pois. Kun mä painan sormella pidempään, niin mitä tapahtuu, avaako se sen siitä. Se menee tuonne niin kuin sen tietoihin, no sekään ei ole niin hyödyllistä. Siinä on toi force stop, no mä käytän sitä pakota stoppi vaan. Älkää ottako uninstall, eli poista asennus tai clear data, ei sitäkään kannata nyt vaan force stop. No, se nyt tämä on vähän erikoista, sen voi jättää päällekin, jos et sä löydä tätä, ei se mitään. Jätä päälle, mutta niin. Mä nyt vaan sammutin sen Zoomin, sitten mä painan keskinappia, niin mä oon taas täällä, taikka pyörätänappia. Se on vähän nämä napit on vähän erilaisia eri puhelimessa, mutta Android on Android. No joo, eli tämäkin puhelin on todella, tämä video on aivan täysin siinottu, vaikka se on tällä Redmillä tehty. Tosi mahtava puhelin. No niin. Nyt sitten tänne pitää saada se linkki, eli sä saat sen, jos saat meidän sähköposti kutsuryhmässä, mä lähetän yleensä perjantaisin, saattaa siinä illan tullen tulla, tai ainakin lauantai-aamulla on sitten se online-rukouksen kutsulinkki tullut sinne sinun sähköpostiisi. Online-rukouksen kutsu on sama nyt toistaiseksi, jos mulla ei ole mitään välttämätöntä pakottavaa syytä vaihtaa sitä
joksikin esimerkiksi suojautua tai mennä maan alle, jos joskus pitää kadota netistä, niin sitten kadotaan. Mutta se nyt on toistaiseksi sama linkki. Ja vielä pääsee bibliacenter.se-sivujen kautta ihan suoraan tulemaan. Ja se on toistaiseksi ollut vielä hyvä niin. Meillä on tullut esimerkiksi lähetyssarna ja pariskunta tuolta kaukomailta mukaan, jotka on, mies on ruotsin suomalainen ja vaimo on ruotsalainen, hänen vaimonsa. Ja ne on tullut meille mukaan ja tämä on molemminpuolinen siunaus, kun he ovat online-rukouksessa. Lähetyssarna ja pariskunta Jumalan työssä tuolla kaukomailla. Voitte tavata heidät, kun tulette kokoukseen, mutta tärkeintä se on, että me tapaamme Jeesuksen ja Pyhän Hengen voimakkaasti täällä kokouksessa. Niin, että Jumalan ihmeitä ja merkkejä tapahtuu. Nyt tarvitaan sitten se semmoinen kutsulinkki, jolla tullaan online-rukoukseen. Eli tätä ennen me on sammutettu meidän laitteet ja käynyt sitten uudelleen koskien internet-routeria, puhelinta ja tietokonetta sitä laitetta, millä tullaan. No niin. Tai tablettia, tai surfplattaa, jos on ruotsiksi. No joo, ja nyt mä voin vaikka netistä hakea, koska mulla tässä puhelimessa ei ole nyt sähköpostia, mutta online-rukouksen kutsut tulee sähköpostissa, ja pyydän ilmoittamaan mulle siis sähköpostiosoitteeni. Ja sillä tavalla, ja sitten kaikki on tervetuloa meidän Signaalissa, meidän ryhmiin, jotka on ollut online-rukouksessa yhdenkin kerran kokouksessa, ja sä pääset meidän Signaal Jeesus on Herra -ryhmään, joka on meidän yksityinen ryhmä Signaal Messengerissä. Mä en sitä voi tässä paljon näyttää, koska se ei ole julkinen, mutta se toimii älypuhelimen kautta, ja se on Signaal Private Messenger -appi. Pistää tämä niin kuin muistiin, että, sitten, että pääset sitten sinnekin. Sä oot tervetullut, kun mä vaan ehdin lähettää niitä kutsuja niille aina uusille, jotka on tullut online-rukoukseen ja joskus kaikillekin, jotka on olleet. Eli se on todella tärkeä yhteydenpito. Sitten me voidaan laittaa rukousaiheita niin kuin päivittäin sinne ja rukoilla toistensa puolesta myöskin. Jos joku hätä on, niin voi laittaa rukousaiheen, niin kun joku rukoilija siellä sen sitten aika pian näkee. Tai minä. Eli siellä on Jeesus on Herra, siellä on online-rukousryhmä, Alia-ryhmä myöskin ja sillä tavalla. Ja sitten vielä online-rukousseurakuntaryhmä, joka tarkoittaa, että se on semmoinen, jotka siinä ryhmässä, siihen mä otan heidät, jotka haluaa nyt suunnilleen jatkuvasti olla meidän online-rukouksessa. Tämä on kuitenkin vapaaehtoista, eikä tässä ole mitään maksuja, ei ole mitään pakkoa. Mutta rakkaudesta me kokoonnumme ja Jumala haluaa, että me kokoonnumme ja kiitos Jumala, että meillä on semmoisia, jotka haluaa myöskin kokoontua ja kokevat sen yhteisenä siunauksena, sen ihanan Pyhän Hengen voitelon, joka Jumala sen meidän rakkautemme päälle laskee, kun me rakastamme toisiamme, emmekä me riitele, emmekä me väittelekään. Nyt mennään ottamaan netistä se linkki, mutta teille se tulee sähköpostissa. Ja huomioikaa sellainen, että on alkanut tapahtua, että online-rukouksen nämä sähköpostikutsut, Zoom-kutsut menevät roskapostiin. Tällä päässä yritetään kyllä, että monta viikkoa on yritetty kohottaa sitä semmoista niin kuin identiteettitasoa sillä Bibliacenterin online-rukouskutsua tai sähköpostikutsulla ja Bibliacenterin tällä nimellä, nettinimellä, domainilla tai verkkotunnuksella, että sillä olisi parempi status vielä. Se tehdään, mutta voi olla, että se ei vieläkään ole valmis. Siinä täytyy tehdä yhteistyötä tämän webhotellin kanssa ja tämän minun sähköposti ryhmäpostin palveluntarjoajan kanssa, ne on sellaisia asioita. Se saadaan paranemaan kyllä myöhemmin, mutta ei menisi roskapostiin, mutta jos et ole saanut kutsua, niin katso roskaposti, se on siellä. Muista tämä. Ja sitten jos sä kuulut meidän ryhmiin, jonka mä kutsun mukaan, meillä on ryhmät sekä Telegramissa että Signaalissa. Kaikki, jotka on online-rukouksessa, pääsevät meidän Signaalin Jeesus on Herra -ryhmään ja online-rukousryhmään. Ja sitten vielä niitä, jotka haluavat olla meillä suunnilleen jatkuvasti online-rukouksessa, pääsevät vielä sitten meidän apostolinen online-rukousseurakunta-nimiseen ryhmään, koska sekin on totta, että tämä on Jumalan seurakunta, mutta tämä ei ole sellainen, jossa on joku pakko tai tänne tullaan vapaaehtoisesti eikä pakosta ja siitä rakkaudesta, että haluaa tulla tänne, voi tulla aivan vain yhdeksi kerraksi ja saa lähteä kesken pois kokoukseen, jos ei tykkää. No joo, se on vaan totta, mitä mä vaan sanoin, eihän sille voi mitään. Jumalahan tässä, Jumalan armosta on kaikki ja hän on tämän kaiken tehnyt. No niin. Eli nyt mä menen hakemaan sen linkin ja todella siis se saatte sähköpostista tai sitten meidän Signaal-ryhmästä tai Telegram-ryhmästä. Mutta mä menen hakemaan sen nyt netistä ja täytyykö tässä mennä Google-puukkelilla sitten, mennäpä sitten sillä. Anteeksi, kun vähän kestää tämä ja... No en minä sitä nyt pane niin kuin oletusapiksi. No taas mennään Bibliacenteriin. No Bible, sen tässä saadaan sinne ja Center toisena.
kerran piti olla semmoinen nettinimi, että se ymmärtävät sen englanninkieliset ja ruotsinkieliset ja suomalaiset, niin siksi se tuli tämmöinen Bibliacenter. Jeesus on Herra on ehdottomasti kaikkien paras nettisivuston nimi, mitä mulla ikinä on ollut, niin kuin ne vanhat sivut olivat. Ja sen vuoksi täällä on vieläkin Jeesus on Herra ja Jeesus ei Herren osastot. No niin, tulee tämä startbibliacenter.se. Että todellakin semmoinen huomio, että siis onlarukous avataan jo siis Suomen aikaa 18.30, joka on Ruotsin aikaa 17.30. Eli 18.30 avataan ja siinä on niin kuin keskusteluaikaa ja semmoista kuulumisen vaihtoaikaa, niin kuin olisi seurakunnan eteisestä tai niin kuin kokoustilassa ennen kokouksen alkua. Voi jutella vähän. Niin se on se puoli tuntia sitä varten. Ja myöskin sitä varten, että uudet ehtii päästä mukaan, jos on tämmöisiä vaikeuksia kuin mulla nyt, kun tätä puolentia on käytetty, niin se vähän takkuisi jossakin. Ja sitten se varsinainen rukous alkaa kello 19 Suomen aikaa, joka on 18 Ruotsin aikaa. Kiitos pyhänkin, että siunaat tämä. Ja mä katson tuosta väkäisestä, pitää se valikko aueta. No niin, online rukous. Videokokouksia. Tästä pääsee suoraan kokoukseen tai ilmoittautumisen kokousajan ulkopuolella. Katsotaan kuinka hyvin menee. Sieltä ainakin jotakin pitäisi löytyä tuosta. No niin. Tästä pääset sisään online-rukouksen lauantaisiin. Tuo on vähän muutettu myöhäisemmäksi, tällä lukee vanha aika. Se on kuitenkin 8.30, kun me avataan se. Niin silloin saa jo tulla, jos haluaa jutella meidän kanssa taikka keskenänsä sitten. Ja tästä saattaa olla jotakin omaa valmistelua vielä vähän meneillään, mutta kuitenkin näin on. Ja sitten saattaa kestää todella pidempäänkin, se voi olla puoli tuntia tai tunnin yli, ja joskus jälkikokous vielä siitäkin yhden tunnin yli, jossa muutamien kanssa vielä keskustellaan ja rukoillaan. No niin jo. Mutta ehtoilla, niin me otetaan noin puolitoista tuntia sen alkamisesta, eli Suomen alkaa 8:30 siksi, että joskus on jotakin sairaanhoitajia meillä mukana, joiden täytyy päästä niin kuin tasan kello 9 Suomen aikaan jo tulla päästä pois, niin siksi ehtoilla otetaan siellä vähän välissä, eikä vasta lopuksi, koska se loppu voi olla vähän semmoinen liukuva, että joku lähtee pois, jolloin on kiire mennä nukkumaan tai nukuttaa lapsia tai jotakin, ja sitten toiset voi vielä jäädä rukoilemaan. No joo, eli nyt tulin siis tälle sivulle, onnarukouksen sivulle, tuosta vaan tästä pääset meidän kokouksemme Zoomiin. On paljon helpompaa tulla valmiilla linkillä, jos sä vaan Zoom-appin kautta yrität, niin sulla pitää olla täydelliset sisääntulotiedot, se kokouksen numero, joka on Meeting ID, ID tai sitten ja sen lisäksi vielä sitten passcode, eli semmoinen pääsykoodi tai hyväksyntäkoodi, siis salasana pitää olla vielä lisäksi. Ja niitä ei vanhoissa kutsussa ole ollut, kun tämä linkki toimii, mutta mä tiedän, että joskus voidaan joutua semmoiseen tilanteeseen, että sille ei päänsä, jos ei anna sitä meeting ID:tä tai passcodea. Mutta silloinkin voi aina ottaa tästä linkistä uudelleen. Linkki on siis sähköpostissa, Signalissa, Telegramissa tai sitten näin täältä. Ja vielä hauska, nyt vielä haluaisin avata sen vielä yhteen tämän puhelimen omaan selaimeen. Löytyisikään tuosta nyt mikään muuta, minkä mä sen avaisin. No joo, mä teen niin, että mä annan sen avata tähän Zoomiin suoraan, eikä selaimeen. Se tunnistaa niin kuin se, että se on Zoom-linkki. Eli täällä mun studiohuoneessa on päällä tämä onnarukouksen kokous ja näin testimuodossa ja nyt sitten registration required, vaaditaan siis rekisteröintiä ja eikä se rekisteröinti on se oikein, mikä tässä pitäisi tehdä. Ja tulee tosiaan pikkusen englantia. Se kysyy nimen ja sähköpostiosoitteen. Niin ne tulee minulle ja se on sitä varten, että mä voin uudelleen kutsua sitten sinne onlarukouskokoukseen. Katsotaan mitä tapahtuu, kun mä otan tuon rekisteröinti. Meneekö se niin kuin piti? Pitäisi tulla se muutama kenttä, minkä kirjoitetaan nimi ja sähköpostiosoitteen. Ja pyydetään vaan, mä pyydän laittaa sitten vaan se oikein nimenne, koska tämä on niin kuin sellainen yksityinen kokous. Ihan hyvältä näyttää ja näin. Joo, first name, eli sinne etunimi ja tänne sukunimi ja sitten sähköpostiosoite. Nämä tiedot täytetään. Se rekisteröinti on se oikein siinä sitten. Registration tai jotakin sinne päin. Eli pitäisi nyt tulla jollakin toisella, ettei se tunnista mua nyt adminiksi, eli pitäisi keksiä jotakin, minkään sähköpostiosoitteen mä keksisin, mutta vai pitäisikö panna joku toinen nyt sitten, koska mä oon siellä yhden, mä oon Jukkana jo siellä kokouksessa, niin pannaan nyt sitten Antero. Näin, tämmönen nimi nyt sitä syystä tällä kertaa, ja
Ja sitten, mitä mä tuonne laittaisin. Mulla on yksi semmoinen internetti evankelista syy, minkä vuoksi mun nimi on tollanen netissä, mutta mun lähimmät tietää sen kyllä, mistä se johtuu, mutta se on omat syynsä siinä. Mutta nyt sitten tänne jokin sähköposti osoite, että laittakaa se, mikä teille toimii tietenkin, koska muuta ei synny yhteyttä. Ja mä panen tänne nyt sitten vaikka semmoinen, jota se ei tunnistaisi nyt sitten. Mä panen semmoisen, älkää lähettäkö mulle mitään postia, että mun tosi vanha Gmail-osoite. Ja se on semmoinen, että mä en lue sitä, sitten tulee mainoksia niin todella paljon, että mulla on yksi tällainen vanha. Se on niin kuin tavallaan, se niin kuin mun tietokone hakee ne postit, mutta mä en lue niitä. Mä tässä tapauksessa paan sen nyt itselleni. Suosittelen, että käyttäkää mahdollisimman vähän sitä Gmailia, Gmailia, koska sehän tallentaa kaiken ihmisten. Ottakaa ProtonMail, menkää osoitteeseen proton.me. Se ei ole tämän videon aihe, mutta kuitenkin ottakaa vinkki vastaan. Allekirjoittanut on täällä Jumalan lähettämänä internetissä ollut jo ties kuinka kauan, koska se on alkanut ennen kuin internettiä on ollutkaan. Eli mä muistan vuonna 1988 meillä oli oma tämmöinen mailboxisysteemi, bulletin board BBS, ja se maksoi 2000 markkaa kuukaudessa ne puhelut, kun modemilla soitettiin ja printtiin tietokoneella sitten näitä bokseja. Ja meillä oli Ristinet-niminen verkko, joka kulki halki Suomen ja niin edelleen. Silloin me kirjoittiin Raamattu vuonna 1988, Uusi testamentti vapautui copyrightista ja me kirjoittiin se sitten ensimmäisen kerran tietokoneelle. Mä en ollut mukana kirjoittamassa. No joo, se oli sitä historiaa. Historia on pitkä. Ja näin. Ja nyt sitten mä painan tämän huolta täältä alhaalta. Eli tämän kuvallani voi näyttää. Eli siis pannaan etunimi, sukunimi ja sähköpostiosoite, joka toimii sinulle. Ja tuosta nuolesta menee eteenpäin. Riippuu vähän puhelimesta, mutta se OK tai Enter. Ja tuossa on tuommoinen joku merkki. Kato, onko tässä puhuttu, hei, täällä on vielä, joo, ei mennyt sillä, se olisi pitänyt mennä, mutta täällä on register and join, eli rekisteröidä ja liity, tämä join tarkoittaa liittyä, join tarkoittaa liittyä. Joo, että se oli tässäkin nyt piilossa, että se ei mennyt tuolla, vaikka olisi tavallaan pitänyt, mutta nyt ei ollutkaan niin kuin oletusnappitoimintaa. Ja register and join. Että toikin pitää tuolta vähän alempaa mennä katselemaan, saattaapi näin olla. Ja mitäs nyt tapahtuu? No nyt sitten pitää hyväksyä cookie, että se nyt on sitä tavallista, niin kuin tiedätte. Ja se on accept. Tämä ylempi niin kuin kieltää ja voi tulla vähän ongelmia, tämä accept, hyväksytään ne cookiet. Ja on kanseva, jos ei se tee mitään tuolla, niin sitten me mennään vaan eteenpäin, panna vaan toi OK. Sallitaanko tämän sivun avata Zoom-appi? Kyllä me sallitaan, siinähän meidän justiin pitäisi päästä. Jos ei tuohon QG-kysymykseen voi vastata, voi siihen nyt vastatakin, mutta no nyt se sitten on menossa kokoukseen ja nyt pitää hyväksyä niin kuin ehdot tästä Zoomista, joota I agree tämä tästä näin, niin sitten me hyväksytään nämä normaalit käyttöehdot, eihän sille voi mitään, siellä on bla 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 ja tai muuta, kun Jumala haluaa, että me käytetään tätä, niin me käytetään tätä ja hyväksytään. Ja sitten sitten hyväksyt Zoomin niin kuin tämmöinen joku pääsy jonnekin. Ja mitä lukia, for the best meeting, Zoom, ask, access, your microphone, camera, joo. Nyt on tämmöiset tulee, tämä on hyvä, kun tämä tulee ekan kerran näin, niin silloin se kysyy niin kuin enemmän asioita. Toinen kerta ja jatkossa se on paljon helpompi, ei tarvitse muuta kuin paljon muutaman kerran siinä nappia napata, niin on kokouksessa sisällä. Mutta eka kerta on tällainen. Eli pitää antaa lupa tietenkin, että Zoom-ohjelma-appi saa käyttää puhelinta kuin mikrofonia ja kameraa siinä puhelimessa. Ja nyt se tässä kysyy niin kuin yhdellä kysymyksellä kaikkia näitä, se voi olla myöskin kaikkia kysyä eriksensä, mutta se on sitten got it hyväksytään. Ja no niin sitten tässä voi olla, että tulee joku ääniongelma tai nauhoitus katkee tai jotakin voi tapahtua, koska ääni voi alkaa kiertämään nyt kun tämä alkaa pelata. Mutta hyväksytään tässä tämä, että siis toi allow tuossa näin suomeksi sanottuna, niin, eli sallitaan, että
tämä voi ottaa valokuvia ja nauhoittaa videota, muuten ei toimi homma, jos ei, niin saa, jos ottaa tuo Deni, niin se on vähän huonompi homma, äläkä ottako sitä, se on kielto sitten. Allo, ja tuleeko vielä lisäkysymyksiä? No nyt sitten, nyt vaan se sanoo, että se mun tämä Mobitse, niin tämä nauhoitusohjelman Facecam, eli se mun oma kuva katosi siitä, mutta se ei haittaa mitään. No nyt se on aivan lähellä siitä, että mä enää painan tuota join-nappia, niin sitten me ollaan kokouksessa. Eli nämä kyllä tärkeitä asioita. Samat tulee tietokoneellakin, pitää antaa lupa sitten, tai jos tulee, ei ole ihan varmaa. Mutta todennäköisesti tulee tietokoneella, että se kysyy, että saako Zoomi käyttää kameraa, saako Zoomi käyttää mikkiä. Aina pitää vastata kyllä, jos niitä kysymyksiä tulee. No niin, ja tuo sitten tämä tarkoittaa, että näytä minulle aina niin kuin esikatselu sitä videosta, kun liitytään kokoukseen. No sillä ei ole paljon väliä, se tarkoittaa vaan, että se oma kuva alkaa näkyä tuossa ja sitten on se hetki, että jos on nainen kysymyksessä, niin voi vielä kamota tukkaansa käyttää tätä peilinä. No niin, sitten vaan join ja sitten tässä voi tulla semmoista, että alkaa vinkumaan tai huutamaan, koska mulla on täällä ääni päällä, pitäisikö mun tehdä täällä jotakin. Täällä mä vähän katson tätä studiota tässä välissä, että mä panen vaikka tuolta jo äänen pois ja tuolla onkin. Mä tarkistan mun äänet. Ääni toimii jo tuonne kokoukseen asti jo. No mä panin mun oman mikrofonin pois, ettei se rupeaisi vinkumaan. Toivottavasti ei rupeta. No silloin se tilanne, kun on samasta huoneesta tullaan kahdella laitteella tänne kokoukseen, niin se on juuri se. Eli aviopuolessa niin mä suosittelen, olkaa yhdessä, tulkaa yhdellä laitteella vaan, että molemmat on vähintään kuuloetäisyydellä. Mieluuteen sitten istuu soffalla vierekkäin ja puhelin vaaka-asennossa siinä edessänne, niin silloin sitten pääsee molemmat. Tämä on nyt pystyvideo tulee, kun puhelimilla on vähän sellaista, mutta... No niin, mä panen join, eli liityin viimeisen kerran, ehkä sitten kohta kysymykset loppu. Ja huomatkaa, että ekalla kerralla vaan on näin monia kysymyksiä. No niin, mulle tuli tämä vastaus tänne, ei kun siis tämmöinen kysymys. Ja silloin kun teillä lukee näin, Salomo, tervetuloa online-rukoukseen Jeesuksen nimessä. Odota hetki, niin me päästämme sinut sisään kokoukseen. Joskus voi olla, että mä oon tästä minuutin pois vielä niillä alkuhetkillä siellä, mutta eli jos sä tuut tähän, niin ole luottavainen, niin kyllä sut päästetään kokoukseen, odota vaan. Kun mä heti, kun mä oon huomannut, että se tulee tämmöinen pyyntö, niin nyt mä sitten päästän sut. Ja mä menen tästä päästään itseni sitten. Ja se jostakin täällä meni mulla ohi nyt se kuittaus, mutta pitäisi se täältä löytyä. Mä vähän katson, missä mulla on se kuittauspaikka. Joo, nyt mä löysin tuota. Nyt mä hyväksyn, että kokoukseen tullaan. Niin mä hyväksyin nyt ja sitten se pitäisi vaan kohta kytkeytyä päälle. Joo, siellä vielä joku nettisivu vilahti, mutta... Ja sitten täällä lukee, että tämä kokous äänitetään. Se johtuu sitten, rakkaat ystävät, siitä, että nyt ne näette sinne kokoukseen, jos mä puhun tuolle toiselle kameralle. Niin ja kun mun täältä painan ääni päälle, mä en varmaan mikä tässä nyt oikein nauhoittaa ja kuinka päin, että tuleeko se ääni toivottavasti. Mutta tämä tarkoittaa nyt sitä, että täällä äänitetään siksi tämä, että koska kun tulee profetioita tai ilmestyksiä Jumalan armosta, että näitä profetiaa todella saadaan talteen. Että silloin varsinkin kun se on tärkeää, niin mä yleensä lähetän sen yksityistä sille ihmiselle sen profetian tai sitten meidän ryhmälle. Eli tämä on mulle tullut kutsumuksena, se on todella tärkeä. Mä oon Jumalan kameramies myöskin ja profetioiden nauhoittaminen on tärkeä. Silloin kun Jumala kutsuu mut Tampereen Voiton keskuksessa julistajaksi, niin se seurakunta äänitti ne profetiat. Ne tulkattiin sitten suomeksi ja englanniksi mikkiin. Se oli Johnny Oi Malesiasta, se pastori, jota Jumala käytti siinä hetkessä. Ja silloin kun mä näin itseni, että okei, mä oon saarnapöntöstä, tänne tulee saarnatehtäviä sydämeen, nämä nimet kuten paimen ja evankelista ja niin edelleen. Ja sitten Jumala on vielä laajentanutkin vähän tätä kutsua sen jälkeen, mutta näin kuitenkin. Ja, niin silloin sitten, kun hän kopsahtaa mun luo ja tulee se profeetia, mä muistan ne sanat vieläkin. Voisin tässäkin ne toistaa, mutta onko se tarpeellista, mutta muistan johtuen siitä, että seurakunta äänitti sen profeetian, eikö ole mitään epäilystä, etteikö Jumala ollut puhunut. Tampereen Voiton keskus vuonna 1997.
äänitti kaikille C-kaseteille ne profetiat. Ja se oli niin hyvä palvelu mulle, että musta tuli välittömästi profetioiden nauhoittaja. Eli ymmärrätte, siksi meillä nauhoitetaan. Mutta näitä ei lähdetä minne, vaan tämä on yksityinen kokous. Ja jos mä nyt haluaisin vaikka nyt julkaista, kun meillä yksi Matti jakaa jonkun pienen Jumalan sanan, niin sitten mun pitää kysyä Matilta, että hei Matti, että voinko mä saada julkaista tämän Jumalan sanan. Ja jos ei Matti lupaa, niin mä en sitä julkaise, vaikka se olisi hyväkin, niin kuin, koska tämä on yksityinen kokous. Tässä on kaikkein tärkeintä se, että me läsytään Jeesusta, eikä me tarvitse pelätä mitään, vaan tämä on siunaukseksi. No joo, eli nyt täällä mun puhelimessa vielä lukee, että täällä on yksi tärkeä kysymys, vielä nyt on päästy kokoukseen, että se näkymä tulee, nyt nähdään jo osanottajat, että nyt mä oon nyt se ainut osanottaja. Adminina ja sitten jäsenenä Antero nimellä, eli this meeting is being recording, eli siis tämä nauhoitetaan ja siinä on leave meeting, voi lähteä pois, mutta ei ole yhtään toivottavaa, että ei tarvitse pelätä mitenkään meitä. Tämähän on niin kuin Jumalan armon työ, että ymmärrätte sen, että tämä on koko elämän kutsumus, mistä on kysymys minullakin. Ja se on erittäin tärkeää, että täällä käyttäydytään hyvin. Meidän täytyy Jumalan edessä hoitaa kaikki omat asiamme, että me saadaan olla voideltuja Jumalan armosta. No niin, mä hyväksyn tämän, painan OK:ta vielä mun puhelimesta, vaikka se jääkin vähän odotukselle. No nyt käy sitten niin, että se oma kuva näkyy täällä puhelimessa ja toivottavasti puhelin nauhoittaa vieläkin, tai ainakin toi nauhoittaa toi tietokoneen puoli. Eli nyt mä oon sitten niin kuin tavallaan kahtena kuvana siksi, koska mä oon tässä adminina eli isäntänä ja sitten mä oon myöskin jäsen tuon puhelimen kautta. Tästä muuten vähän näkee, että ne, joilla on tämmöinen leveä kuva, niin yleensä ne sitten on niin tietokoneella. On mahdollista ehkä tabletillakin tulla leveällä kuvalla, mutta kuitenkin taas tuommoinen kapea pystykuva tarkoittaa, että sitten hän on vaan sitten puhelimella. Ja molemmat on ihan tervetulleita. Tietokoneista on vaan se etu, että näet kaikki esimerkiksi 10 tai 20 osanottajaa yhdellä kertaa heidän videokamerakuvansa. Onhan se 25, kun siinä mahtuu yhteen ruutuun muistaakseni niin kuin tietokoneella. Että tällä nyt mä oon päästy kokoukseen sisään tällä ja nyt mulla on vähän epäselvä, nauhoittikohan tämä Android nyt kaiken loppuun asti, mutta mulla on tietokoneella nyt kuitenkin tästä nauhoitus, mutta sitten yhdistellä ja parsia näitä, mutta nyt tässä ei tullut semmoista mitään sisäänmeno-ongelmaa, että se olisi täysin pysähtynyt. Mutta kun se, jos sattui nyt se pysähtyi, niin se neuvoni oli se, että jonka me joudun tekemään tämän yhden ystävän puhelimelle, ja se oli vielä todellakin siis Samsung-merkkinen, joka on vaan paras Android-puhelin, mutta on kyllä muitakin hyviä. Redmikin on hyvä, se on ällistyttävä hyvä. No joo, niin siinä Samsungissa oli meidän niin kuin heittää ulossa sieltä sen Zoomin softan, koska se jää jumiin pyörittämään eikä tullut mitään viestiä miksi. Ja täällä mun puolella näytti siltä, että mä oon hänet jo hyväksynyt tulemaan kokoukseen eikä mitään selitystä, vaan hän vaan ikään kuin katoaa. Mutta se on joku yhteysvika siinä Zoomissa sitten, että joku häiriö, mutta yrittäkää vaan niin monta kertaa uudelleen, että te pääsette. Täällä ei varmaankaan kellekään tehdä mitään kiusaa, tämän on Jumalan rakkauden ilmestyminen, tämä onlarukous. Ja pyhän hengen voitelu ja paraneminen ja niin edelleen. Että täällä todella niin kuin ihanasti pyhänkin vaikuttaa, nyt en tiedä mitä sanoisin, mutta nämä kädet palavat siitä Jumalan voimasta, jonka hän on antanut. Tarkoittaa pyhän voitelua ja Jumalan voimaa joko armosta, että mä uskon, että paranemiset ei ole kaukana. Ja onhan meillä parantunut onnarukouksessa ja mä oon todistanutkin siitä ja se on kerrottu julkisesti ja sillä tavalla, mutta mä uskon, että tarkoitan sitä, että se on nopeammin ja enemmän niitä parantumisia. No niin, no nyt mä oon sitten kokouksessa ja on päästy sisään. Ja, no kun Androidin näyttöä koputtaa, josta nyt vielä nauhoittaa, niin täällä on kaksi tärkeintä kontrollia. Vielä yksi on jäänyt tekemättä, anteeksi. Eli sieltä kun tullaan kokoukseen, niin sitten sinun ääni ei kuulu meille, ennen kuin painat täältä tämä Join Audio, tämän napin täältä nurkasta, joka näkyy, eli Join Audio lukee siinä. Eli tässä puhelimessa lukee tämä Join Audio. Mä koputan näyttöä nyt. Ja pitää joskus vaihdella sivuja oikealle ja vasemmalle vaan siinä sormella, mutta tämä Join Audio, tämäkin saattaa vielä jäädä kompaksi joillakin valitettavasti. Toi pitää vielä laittaa, eli vasemmalta eka nappi. Napit tulee esiin, kommentonapit, kun koputellaan näyttöä. Mä vielä painan
No sitten vieläkin tulee sitten seuraava kysymys. Käytetäänkö Fifiä tai cellular dataa? Eli tämä cellular tarkoittaa niin kuin tätä GSM-verkon dataa, joka on se internetdata, se surfi, gigabyte määrä. Ja ei tämä niin hirveästi sitä vie. Mutta jos osaat käyttää kodin Fifiä, niin käytä sitä mieluummin. Eli se on vaan, ei ole muuta mahdollisuutta, toi pitää vaan klikata. Se on se, että jos sä käytät Fifiä, niin se menee sen kautta, jos ei sulla ole Fifi kytkettynä sun puhelimeen tai tablettiin, niin sit silloin se menee sillä sun surfidaattalla, joka sulla on siinä liittymässä. Eli abonnemang on ruotsiksi tämä liittymä. No joo, näin niin. Tämä pitää vielä painaa tämä sormella Fifi or cellular data. Mä pikkuisen kurkistan, pystyisikö tällä puhelimella ottaa tuosta kuvaruutukopia vai meneekö pipariksi. No, tuosta ei katkea ainakaan. Nyt mä painan sitä. Vielä kerran tulee taas tällaisia kysymyksiä. Eli sallitko Zoomin nauhoittaa ääntä? No, allow on taas se tuossa niin suomeksi sanottuna, niin se on sitten sallitaan, allow laitetaan. No niin, Salom, tässä on Jukka, vielä pikku lisäpala. Tämä on nyt näkymä siitä, kun ollaan Windowsilla tässä ohjelmassa tai Zoomissa, eli online-rukouksessa. Ja tuossa Android-videon pätkässä jäi pois se, koska ääni ei tullutkaan nauhalle, niin tämmöinen, että kuinka toimii tässä nämä muutamat säädöt tässä. Ja mä katson, mulla on vielä tuossa jotakin, mikä pitää siirtää pois. Mikähän se nyt päätti justiin tuohon jäädä, toi palkki, okei. Okay. No niin, eli mä näytän tästä. Täällä on niin kuin oma mikrofonia päällä ja pois, niin se on täällä, missä mun hiiri pitäisi näkyä. Nyt tämmöinen nappi. Tuossa näkyy ainakin tietokoneella tuommoista vihreätä. Se ääni patsas niin kuin värähtelee siinä sitten se, kun ääntä tulee. Tietää, että oma mikki on kunnossa. Ja jos tämä laittaa tuosta noin, niin tulee tuo viiva, kieltomerkki mikin päälle, niin silloin oma mikki on pois. Eli sä voit niin kuin hallita ja säätää sun omaa mikkiä ja omaa kameraa. Tästä pannaan oma kamera päälle, mutta nyt mä en saa sitä, koska mä nauhoitan jo sillä kameralla, niin se kamera on varattu, mutta sillä tavalla, että se tosiaan näkyy sinne kokoukseen tai ei näy. Tässä taustallahan näkyy sitten ne kaikkien osanottajien ne web-kamerat. Nyt sinä näet, kun mun toi kuva. Ja sitten tämä on aivan lisäominaisuus, jonka voi tehdä, jos haluaa, ja se ei ole mikään aloittajan niin kuin tarve, että se pitäisi tehdä. Mutta jos joku haluaa, joka on jo muuten käyttänyt tätä ja on tuttuja nämä hommat, niin voi tehdä tämmöiset, että menee osoitteeseen zoom.us, eli www.zoom.us, ja tekee sinne oman tilin. Eli sähköposti ja salasana rekisteröityy sinne, se ei maksa mitään, tekee semmoisen ilmaisen Zoom-tilin, niin sinne voi ladata oman kuvan, niin kuin mulla on tuossa tuo yksi studiokuva, joka nyt näkyy keskellä. Se on mulla sellainen kuva, että kun oma webkamera on pois päältä, niin silloin toi kuva näkyy siinä kokouksessa niin kuin sitten minun kuvana, sen videokuvan sijalla. Tämmöinen on saatavissa, jotkut ovat tämän tehneet, eli se on zoom.us-osoitteeseen mennään www-selaimella ja tehdään. Siihen pitää varata oma aikansa, ei sitä kannata kokouksen aikana ruveta tekemään, mutta jos on vapaa-aika joskus, niin haluaa semmoisen tehdä, niin sitten sen voi tehdä ihan hyvä. Eli tosiaan täällä tärkeimmät, ja Androidilla koputetaan sitä näyttöä, niin sitten tulee tämä kommentorivi näkyvi, ihan samoin kuin tuossa, kun mä liikutan hiirtä, niin se tulee näkyvi, eli siellä muistetaan sitten kop Androidilla, ja sitten sieltä saadaan mikkiä päälle ja pois. Ja jos sitten sieltä osanottajan puolta alkaa tulla jotenkin häiriöääntä, jos vaikka teille tulee puhelu sillä aikaa, kun kokous, niin te voitte alkaa puhua puhelimeen, ja mä kyllä voin laittaa sitten sen teidän mikin pois päältä. Mä muutenkin laitan mikkejä päälle, pois päältä, että jos tulee häiriöääntä, jos vaikka lapset huutaa tai joku muu tulee juttelemaan teidän kanssa, niin teidän omasta perheestä tai talosta, niin sitten se häiritsee niin paljon kokousta, että sellaiset sitten laitetaan mikit kiinni. Että sitten on näin, että mä en saa teidän mikkiäni auki, eli mikrofonia. Että teidän pitää itse laittaa. Se on tietenkin sitä varten, että ei voitaisi ketään salakuunnella.
Että jos joku on laittanut mikkinsä pois, niin sitä ei sitten saa kukaan muu päälle kuin sinä itse. Myöskin silloin, jos minä joudun laittamaan kaikki mikit pois tai jonkun mikin pois, niin silloin se pitää itse laittaa. Se kyllä huomaat sen sitten, jos käy niin, että sä katsot kameraa ja sä puhut sieltä, ja jos me muut huomataan, että ei sitä tulekaan mitään puhetta, niin kyllä mä sanotaan, että sulla ei ole mikki päällä. Sitten sä itse laitat sen päälle. Eli Androidilla sä koputat sitten sitä sieltä, ja tämä näkymä on muuten siitä, kun on tultu kokoukseen, mutta täällä ei ole muita osanottajia kuin minä tällä hetkellä. Eli tuossa todella täältä tämä mikki päälle ja pois. Ja sitten tästä sitten se oma videokamera päälle ja pois. Ja niin kuin tämän illan aikana voimakkaasti ihan tähän ensimmäiseen videopätkään, jonka mä tein, joka on tämän videon alussa, niin siihen pyöränkin voimakkaasti toi esille. Se on nyt niin, että webbikamera täytyy olla päällä. Meillä ei enää voi olla semmoisena osanottajalla, joka ei ollenkaan laita kameraa päälle. Pyöränkin haluaa tämän näin. Se on nyt on todellakin niin, koska meidän täytyy oppia tuntemaan toisen. Mä olen selittänyt tässä jo tällä videolla, mutta se on kuitenkin sillä tavalla. Varaudu siihen, että sun webbikamera toimii ja haluat laittaa sen päälle. Että sillä tavalla, koska täytyyhän sinunkin tunnustaa Jeesus, että sä oot sitten omilla kasvoilla siinä ja sä uskot Jeesukseen. Näin, eli me todella haluamme oppia tuntemaan ihmisiä, jotka meidän kanssa. Meidän kanssa ei voi olla sillä tavalla tästä eteenpäin, että sä oot ikään kuin huppu päässä, että sä oot näkymätön tyyppi siellä vaan niin kuin tällä tavalla. Niin se ei niin kuin käy. Se ei ole mun mielestä rehellistä. Se on rehellisyyskohta silloin on vähän niin kuin rikki siinä. Koska me kerrotaan meidän yksityisiä asioita täällä, mitä me rukoillaan. Ei se käy niin, että joku vaan tulee tänne, eikä me tiedetä yhtään kuka se on. Että näin, tietysti joku nimi siinä on, mutta haluamme myöskin, että käytetään omaa nimeä, koska jos ihminen yleensä on netissä, että tännekin asti on päässyt, niin monet ihmiset ovat olleet ainakin Facebookissa tai vastaavassa jossakin muussa sosiaalisessa mediassa, niin kyllä sinusta jo tiedetään, että sä oot kristitty siinä vaiheessa, kun sä oot tänne tullut. Että jokainen on sen verran netti-ihminen, tai sä oot kirjoittanut sähköpostiin yhden ainoan kerran elämässäsi, vaikka Googleen sähköpostin tai Microsoftin, niin tallentaa kaikki ne sähköpostit. Kyllä susta tiedetään se, että sä oot kristitty, ei sun tarvitse sitä niin kuin pelätä. Että sillä tavalla. Mutta nauhoittaminen meillä on muuttunut, mä vielä sen kertaan. Että siis nyt pyhänkin halusi tänään sen niin, että mä pyrin nauhoittamaan vain profetiat. Mutta sitten mä pyydän sitä, että kun joltakin osanottajalta nyt tuntuu siltä, että nyt tuli profetia, niin ilmoita se, sanon, että nyt kohta tulee profetia, niin mä ehdin laittaa sen nauhoituksen päälle. Se on muuten niin kurjaa, jos sitä puuttuu yksi lause profetian alusta, koska sitten ei saada salaman nopeasti päälle. Täytyy tästä ottaa joku toinen ohjelma esille, mistä mä naksautan sen päälle ja se ottaa sitten oman aikansa, että muutama sana katoaa ihan varmasti sitä alusta. Ennen kuin mä huomaan, jos yhtäkkiä vaan alkaa tulla profetiaa jostakin. Että sitä varten sanokaa se etukäteen ja myöskin kielillä puhumisessa, jos sä niin kuin puhut kielillä ja jos susta tuntuu siltä, että siinä olisi selitys saatavissa, niin voit pyytää, tai voimme pyytää, että joku selittäisi sen. Raamattuhan sanoo, että joka puhuu kielillä, rukoilkoon, että voisi myös selittää. Se on todella arvokas lahja, jos voi myöskin selittää kielet sitten yhtä aikaa. No joo, nämä tärkeimmät kontrollit ovat täällä tosiaan tämä, että oma mikki päälle ja pois ja oma kamera päällä ja pois. Ja meillä saa kyllä pitää kameraa poiskin, mutta kuitenkin että mä haluan oppia tuntumaan, varsinkin silloin, kun sä puhut jotakin meille, niin rukousaiheen tai haluat todistaa jostakin tai jotakin näin, niin silloin halutaan sitten se, että sä pidät sitten sitä omaa kameraa päällä ja jonkin verran niin kuin muutenkin, varsinkin alussa on hyvä pitää päällä, mutta ei tarvitse ihan koko aikaa pitää. Että saa myöskin semmoista omakin niin kuin vapautta siinä, tai aika eikä koko ajan ei ole pakko katsoa kameraan. Mä yleensä katson kameraan tai koneeseen näin, mutta ei ole pakko. Voi niin kuin katsoa muuallakin, että jos niin kuin se jotenkin häiritsee, jos aina pitää katsoa niin kuin silmiin, niin se ei ole tarkoitus. Mutta kuitenkin tarkoitus, että nähdään kamerasta sinut, että me oppimme tuntemaan sinut. Jumala haluaa tätä. Tämä on nyt niin voimakkaasti tullut, että tästä ei nyt muulla päästä eteenpäin kuin sillä vaan, että ne, jotka haluaa olla kokouksissa, niin pitää kamerata. Tämähän on niin kuin hyvin selvä meille kaikille, mutta sitten meillä vissiin on kaksi, jotka joutuvat nyt ottamaan tämän käytännön, jos ne haluaa olla meidän kokouksissa. Mä en halua ketään heittää pois, mutta Jumala haluaa tämmöisen järjestyssäännön nyt meille. Et sillä tavalla.
No, tässä nämä tärkeimmät on, sitten täällä löytyy chatti myöskin sitä älypuhelimesta ja sillä tavalla, niin siellä voisi kirjoitella toistensa kanssa. Ja näin. Että tervetuloa online-rukouksiin. 18.30 avaamme ja sitten 19.00 alkaa rukousta. Silloin 18.30, niin silloin sitten voidaan vaihtaa kuulumisia tai voidaan jutella muuten tai meiltä voi kysyä jotakin, ihan tämmöinen vapaa keskustelu siinä alussa. Ja sillä tavalla. Ja meillä sitten liittyy tähän niin kuin Signal Messengerissä olevat ryhmät, eli älypuhelimessa olevat ryhmät. Ja se Signal Messenger, se nimi on Signal Private Messenger, sen saa myöskin tietokoneellekin sitten. Mä vitti avata, mulla on tietokoneella mun oma se signaali. Se on niin kuin viestejä yksityisiin omiin niin kuin kontakteihin, puhelinluettelon kontakteihin, joilla on Signal myöskin. Se puhelinnumero on niin kuin se osoite, mihin Signalin kanssa toimitetaan. Toimitaan siis, kuinka se lähetetään sille puhelinnumerolle sitten GSM-numerolle. Ja Signalissa on Jeesus on herä-ryhmä. Ja Signalissa on online-rukousryhmä sekä Signalissa on sitten tämmöinen apostolinen seurakunta online-rukousryhmä. Tämä on nimittäin Jumalan seurakunta myöskin, mutta tässä ei ole mitään pakkoa, ei ole semmoista pakkojäsenyyttä, että tänne uskaltaa tulla vaikka vain yhdeksi kerraksi katsomaan ja jos sä tykkäät, että se on hyvä, niin tervetuloa. Näin, jos koet, että pyhänkin vetää sinua tänne tai jos tykkäät olla, se on tarvetta olla. No joo, ja tosiaan se seurakuntaryhmä on semmoinen, että sinne mä otan ne, jotka meillä on niin kuin lähes aina mukana, mutta sinne ei pääse sillä, jos tulee vain joka toinen kuukausi, niin silloin ei sitten pääse sinne ryhmään, koska Jumala halusi, että meillä on semmoinen ryhmä, että me voidaan juuri niiden kanssa, jotka yleensä kokoontuu, me voidaan jakaa viikollakin joitakin asioita keskenämme sitten. Rukousaiheita tai muuta, tai jotakin tavallistakin voi jakaa, tai hengellisiä asioita. Että meillä on monenlaisia ryhmiä. Sitten tietysti mä myöskin järjestän aliakoulutuksia Suomen aliajohtajapastorin kanssa, Petri Kauhasen kanssa. Minua voi ottaa yhteyttä, jos haluat niihin tässä keväällä, vaan sitten ehkä maaliskuussa järjestämme sitten seuraavan aliakoulutuksen taas. Ja minun kautta pääsee sinne ihan Suomen, tai meidän kokouksemme kautta pääsee ihan Suomeen sinne aliareserviin sitten, jos haluan palvella siellä. Mutta kokouksiin osallistuminen on maksutonta, ja se ei vielä sido mihinkään, jos sä tulet kokouksiin. Ja sitten mä haluan tietää sitten, että onko mahdollisesti tulijalla niin myöskin ihan Jumalalta tullut alianäky tai aliakutsu. Niin kuin auttaa ihan käytännössä näitä Jeesuksen vähimpiä veliä, siskoja ja lapsia. Eli siellä on semmoinen jumalantama rakkaus tähän Jumalan omaisuus kansaan, eli juutalaisiin. Koska silloin voi päästä osaseksi jostakin enemmästä sitten, jos näin on. No joo. Ja sitten me pidämme polvereiden pastorien kanssa kokouksen, niin nyt 28. päivä helmikuuta. Ja siinä on niin kuin 5 minuutin tämmöinen profetallinen palveluaika per henkilö. Jos meille tulee 20, niin silloin se 2 tuntia riittää justiin ehkä 1,5 tunnin saarna. Ja sitten loput niin kuin 5 minuuttia per henkilö. Sitten mun täytyy pyytää, että voisiko he vähän olla yli, jos meille tulee muutama enemmän. En tiedä montako tulee, mutta ne ei halua olla niin kuin montaa tuntia. Se voisi jatkua 3-4 tuntia sitten semmoinen kokous, mutta he eivät halua olla niin kauan. Että se on nyt vaan se 2 tuntia. Täytyy vähän koittaa pyytää armoa sitten, jos tulee enemmän osanottajia, mutta varmista osallistumisesi. Tulet sinne kello 18.30 keskiviikkona. 28. päivä. Ja nämä meillä on noin 3 kuukauden välein. He ovat todellakin Suomen kärkiprofeettoja. Tässä vastaus myöskin jollekin. Joku, joka on arvostellut heitä, niin mä sanon sitten vaan, että niin älä puhu pahaa Jumalan profeetoista, älä tee pahaa Jumalan profeetoille. Näin on asia. Joo, no niin. Eli he ovat todella Suomen kärkiprofeettoja ja heidän kautta Jumala voi puhua niin kuin sinun tai minun elämään jo aikaisemmin jonkun asian, kuin mitä sitten mä itse saan sen Jumalalta tai sinä itse saat sen Jumalalta. Mutta tämä on semmoista, että ei pidä mennä sen mukaan, kuinka joku profeetta on sulle sanonut, vaan sun pitää itse myöhemmin saada Jumalalta se asia myöskin. Että sä saat sen profeetian ja sä koet, että Jumala on sulle itselle puhunut jonkun asian. Mun maatilakutsumus on hyvä esimerkki. Kävi sillä tavalla, että oltiin sitten joskus, onko sitten 2 vuotta aikaa, niin tultiin Uppsalasta tänne Tukholmaan päin, niin sitten autolla Marisa, mun vaimo, Maria-Liisa siis, mun vaimo ajoi autoa ja
ja mä olin apukuskin paikalla ja menin sitten yhdellä älypuhelimella sitten sinne Marie Lichardon australialaisen profeetan Zoom-kokoukseen ja sitten toisella puhelimella nauhoitin sen rukouspalvelun. Ja siinä sitten hänen kautta tuli tämä, että mä niin kuin tulen olemaan semmoinen lopuna ja maatilapaikan hoitaja. No sitten, koska siinä hetkessä mä en sanonut Jumalalta en sitä samaa asiaa, enkä voiteluakaan tullut mun päälle eikä mitään, niin mä sanon Jumalalle vaan näin, jos Jumala sinä haluat, niin kyllä se minulle käy, jos se on sinun tahtosi, niin se minulle käy. Ja sitten meni varmaan puoli vuotta tai joku aika siitä, ja siinä aikana ei tapahtunut mitään sen kanssa, mä en mitenkään tavoitellut siihen suuntaan, enkä ruvennut sitä niin kuin tekemään mitään sille asialle. Mutta sitten kun me kotona puhuttiin mun Marja-Liisa vaimoni kanssa siitä, niin me molemmat saatiin se sitten samassa hetkessä kutsumuksen vahvistus Jumalalta. Se tuli henkilökohtaisesti meille Jumalalta. Tämä on niin kuin tärkeää. Sun pitää itse saada asioita Jumalalta. Sä et voi pelkästään sä mennä profeettojen kokouksien kautta, taikka niin kuin tarkoitan sitä kokouksien kautta ja sen kautta, että mitä ne niin kuin sanoo sulle, niin sun pitää itsekin saada, niin kuin varsinkin kutsumusasiat on tällaisia ja monet asiat. Että kyllä joskus se voi tulla suoraankin, että jos on, tulee semmoinen lievä niin kuin kehotus jostakin asiasta, niin se voi olla ihan hyväkin, mutta kuitenkin tämä on näin, että täytyy itsekin saada ne asiat Jumalalta. Että mä ymmärrän jotenkin näin, että koska he ovat hyvin koeteltuja tämmöiset profeetat, niin ja kauan aikaa palvella, että Jumala luottaa heihin. Jumala voi luottaa heihin enemmän kuin vaikka minuun tai johonkin muuhun. Mullakin on oma palvelutehtävä, niin kiitos Jumalalle siitä. Mutta sen vuoksi niin kun Jumala voi aikaisemmin antaa jo semmoisten profeettoja, niin kuin Marie Lichardin kautta tai Polifreen pastorin kautta, voi antaa sitten tiedoksi jo asioita. Mutta kuitenkin on niin, että se täytyy itsekin saada Jumalalta. Se on niin kun tärkeintä, että profetian siis saat ihan täysin unohtaa, jos et saa itse saanut joko jo aikaisemmin Jumalalta sitä, että se tulee ikään kuin vahvistuksena vaan, tai sun pitää ainakin sen jälkeen se aivan aidosti saada itse Jumalalta, se tulee viisauden sanat, tiedon sanat, tai sä puhut kielillä ja siinä saat sen vahvistuksen, tai muuten vaan kuulet sen pyhästä hengestä, tai sulla tulee profetia tai ilmestys siitä. Se on kuitenkin näin, että ihminen ei saa juosta vaan jonkun profeetan sanojen perässä tehdä niin kuin se sanoo. Sitä menee elämä pieleen. Sun pitää nimenomaan tavoitella itse armolahjoja. Raamattu sanoo, että tavoitkaa armolahjoja, erityisesti profetian lahjaa. Pyrkikää osalleksi parhaimmista armolahjoista ja tavoitelkaa profetian lahjaa. Että siis profetian lahja on yksi parhaimmista sitten Paavalin mukaan, että tavoitellaan siis armolahjoja. Tavoitteleminen tarkoittaa sitä, että sun pitää itse pyytää, tuu vaikka meidän kokoukseen, onnarukoukseen tai mene muualle kokoukseen, rukouskokouksiin, kotikokouksiin ja pyydä, että sulle rukoillaan armolahjoja. Se varmaan toimii helpommin, kun niillä on jo jokin armolahja, jotka rukoilevat sitten laittavat kätensä sun päällesi. Ja vaikka se saisi ekalla kerralla, niin sun velvollisuus on pyytää vaikka 10 kertaa, niin monta kertaa, että sä saat. Mene toiseen paikkaan sitten, jos se työssä paikassa saa vaikka, tai voit pyytää monta kertaa yhdessä paikassa. Tämä on niin tärkeää, että kukaan ei lopun ajassa olisi ilman armolahjoja. Pyhänkin on tässä voimakkaasti niin mukana. Tämä puhe tulee pyhästä hengestä. Siis Pyhänkin inspiroi tämä puhe, että mähän mennään ihan palaa tässä tason. Voitelu Jumalan voima palaa mun käsissä, niin semmoinen lahja, jonka sain vuonna 2020, sain sanajuostajan voitelu. Niin mä kiitän Jumalaa tästä voitelun lisääntymistä, mikä on tapahtunut nytkin varmaan viime viikkojen aikana vielä taivaan tässä mennään palaa kerta kaikkea, en tiedä mihinkään kätensä laittaisi. Laitetaan sairaan paikan päälle, niin se paranee Jeesuksen nimessä, Jeesuksen haavojen kautta. Nyt Jeesus on parantaja, Jeesus saa kunnia ja kiitoksen. No tässä nyt asioita ja kehotuksia. Ja todella siis meillä oli Singaalissa ryhmät, niin kun mä huomaan, että uusi henkilö on tullut meille online-rukoukseen ja mä saan sun sähköpostiosoitteen, niin mä lähetän sulle sitten sen Singaal-ryhmä kutsuun semmoisen linkin. Niin asenna silloin Singaal Messenger sun älypuhelimeen. Mä oon vaikka tässä nyt sen ohjeet, mutta täytyy tehdä omia ohjeita. Se nimi on Signal Private Messenger. Tässä näkyy mun, mä käytän vaan tummaa taustaa. Tämä on niin kuin mun yksityinen, plus täällä on meidän ryhmät. Eli meillä on täällä vaikka online-rukous 2024 vuoden ja sitten meillä on alia perusryhmä. Semmoinenkin meillä on. Ja sitten meillä on apostolinen seurakunta online-rukous. Se on juuri se, jotka haluaa lähes aina joka lauantai olla online-rukouksessa. Tervetuloa meidän piiriimme. Meiltä saat hyvän Jumalan tämmöisen
niin kuin seurakuntayhteyden ja rukousyhteyden. Tämä on aivan totta, koska Jumala on tämän tehnyt. Ja sitten Jeesus on Herra, on semmoinen yleisryhmä. Siellä me vähän kerrotaan asioita, niin kuin on puhuttu vähän presidentistä ja rukoiltu hänen puolestansa myöskin ja sillä tavalla. Ja tämmöiset ryhmät, meillä myöskin Jeesus ei Herre, meillä voi opiskella ruotsin kieltä hengellisessä ympäristössä. Meillä on yksi lähetyssaarnaajan vaimo täällä, joka asuu ulkomailla, niin hän on ihan ruotsalainen syntyjään. Ja mäkin olen ruotsin kielen kurssin käynyt täällä, kun mä tulin tänne ja opin vuodessa ruotsin kielen silloin vuonna 2006. Mutta ei ehkä ihan joka päivä aikaa jakaa sinne jotakin, mutta kyllä jotakin on sydämellä, mitä jaan sinne tuonne meidän Jeesus ja Herren ryhmään. Ja sitten meillä on myöskin Telegram Messenger, josta vielä haluat enemmän, niin meillä on Telegram Messengerissä myöskin ryhmät, joista pääsee myöskin kansainvälisiin ryhmiin. Ja me tiedetään maailman menosta nyt paljon enemmän, eli televisiosta, jos joku ihminen on semmoinen, että sinä vaan katsot televisiota, vaan uutiset, no uutiset voi katsoa, mutta siis kaikenlaista hömppää katsot sieltä ja uskot kaikkeen sen, mitä pandemian aikana uutisissa sanottiin, niin silloin sut on niin kuin harhautettu, sut on niin kuin aivopesty suoraan sanoen. Joka semmoinen ihminen, joka vaan katsoo telekkaria sieltä, niin jopa telekkarin uutisetkin sen pandemian aikana oli aivopesu-uutisia. Et sä et tiedä todellista tilaa maailman menosta, mikä se on, mutta meidän ryhmissä sä voit sen saada. Että me osaamme itse tutkia asioita ja nykyään täytyy olla semmoinen, että vähän itse selvittelee asiat, että onkohan se nyt niin kuin sanomalehdessä tai televisiossa sanotaan. Mä oon lopettanut television 33 vuotta sitten, eli vuonna 1990 musta tuli ylistäjä. Ja mä sain ekat armolahjat, silloin ne ekat olivat ilmestyksen lahja, kielen puhumisen lahja ja profetian lahja. Myöhemmin Jumala antoi mulle lisää armolahjoja vuonna 2002, kun mä sain sitten sanajuustajan palvelun voitolla. Ja edelleen on mahdollista saada lisää. Eli senkin mukaan vähän, miten sä käytät niitä lahjoja, ne on leiviskoja, niin kuin Raamatussa sanotaan, miten sä käytätkö niitä, mitä sä oot saanut. Ei tule meillä rukouskokoukseen, niin saat käyttää, mitä sulla on armolahjoja. Koska sitten sä voit saada lisää, kun sä käytät niitä, mitä sulla on. Pätee tietysti monihinkin ihan käytännönkin asioihin, jos on Jumala luonut sinun musiikillisia lahjoja, niin käytä niitä. Soita hengellisiä lauluja ja ylistystä ja sillä tavalla ja laula. No joo, eli Pyhä Henki tässä on niin kuin avainasemassa kaikessa, tietysti Jeesus pelastuksessa ja Jumalan sana, mutta niin kuitenkin Pyhä Henki on todella tärkeä, että me tarvitsemme Pyhä Hengen lahjoja lopunaisessa, että me selvitään. Me ollaan sitä siunatimpia ja suojeltumpia lopun ajassa, kun mitä enemmän meillä on armolahja ja mitä paremmin osaamme Jumalan sanan, Uusi testamentti, se on turvapaikka nyt. Meidän pitää osata todella se Uuden testamentin sana, että me luetaan sitä joka päivä. Jumala haluaa, että mä puhun tämän. Tämä on niin todella tärkeää, että siis Uusi testamentti on niin todella tärkeää, se on meidän turvapaikkamme. Ja sitten älä lue 1992 käännöstä. Osta 1938, kun Genesis on painanut tämän 1933 ja 38 nimellä Genesis Raamattu. Maksaa vissiin noin 50 euron paikka. Silloin on myöskin karttoja ja vähän lisää infoa jotakin sellaista. Mutta sitten vielä meillä on ihan ilmaiseksi saatavissa joko MyBible-appiin tai Windowsille tai Unbind-Bible-ohjelmalle. Meillä on saatavissa niin noin 2400 raamattua ympäri maailmaa, noin 10 suomenkielistä, eli parhaimmat juuri. Mä annan tukea näille ohjelmille sitä syystä, koska niissä on ne parhaat raamatut, teknistä tukea. Ja mulla on 50 ohjevideota MyBible ja noin 50 ohjevideota sitten vuosien varrella tehty myöskin Windowsin, Linuxin ja Windowsissa, Linuxissa ja Macissa pyörimällä The Unbound Bible eli Unbound Bible-ohjelmalle. Että silleen. Ja niihin saadaan nimenomaan Aapeli Saarisalo, Uusi testamentti, saadaan Bibliat 1500, 1600, 1776 ja sitten myöskin Toivo Koilun suuri ilosanoma, joka on tehty Textus Receptus lausutaan se alkukielen nimi. Kirjoitetaan siellä niin kuin Receptus, mutta Textus Receptus ja se on sitten se alkukieli, joka on 1600-luvulla, 1700-luvulla siitä asti ollut niin kuin englanninkielisen maailman niin kuin suositu raamattu, siis kuningas Jaakon käännös KJV on tehty siitä ja New King James on tehty siitä, niin siinä on raamatun käännös, joka on pitänyt pintansa englanninkielisen maailman tarkimpana raamattuna. Ja suomeksi siitä on tämä Toivo Koilun suuri ilosanoma. Ja sitten vähän uudemman ajan keksintö, sitten tämmöinen niin kuin tekstikriittinen, Nestle Aalainen alkuteksti ja Jort
monta nimiä, sillä Nestle Aalar on yksi, niin se on hyvin tekstikriittinen, ja tämä 38 Uusi testamentti on jo sitä tekstikriittistä versiota, mistä puuttuu jopa jakeita ja jopa ja sanoja puuttuu. Meillä on 200 sanan korjauslista tämän Textus Receptuksen mukaan ja Toivo Koilo suuri ilosanoman mukaan. Siinä on ne korjatut ja myöskin Biblia 1776 ne on. Ja vielä lestarilaisten Biblia Raamattu on pysynyt muuttumattomana. Nyt onkin kysymys kuulkaa siinä, että onko Raamattu pysynyt muuttumattomana? Nämä on. Eli Biblia 1776, lestarilaisten kirja, jossa lukee Biblia, eli se Raamattu, ja sitten tämä Toivo Koilo suuri ilosanoma. Tämä saa PDF-nä, sen saa appiin MyBible täällä näin, ja apilla voi verrata vaikka 3 Raamattua rinnakkain, ja tietokoneelle myöskin sen saa. Että tästä katson, saanko mä tämän samaan kuvaan. Mulla on tämä nauhoitus meneillään, katsotaan, että pääsikö mä mun koneessa menemään ihan silleen, kun mä haluaisin. Joo, se poistaa mun tuo starttipalkin, joo, se poistaa sen silleen, että tämä kuvaudunut nauhoitus, että mä en saa päälle nyt tässä ohjelmia oikein näppärästi. Kokeilla vielä yhtä juttua, voisinko mä tuosta saada vielä, jos mä tuolta haen mun Unbound Bible. Joo, kyllä mä siinä saa sen tuolla käyntiin. Tässä mulla on nyt isofonttinen tästä Unbound Bible. Näytän vaikka yhden paikan tästä teille. Niin vain nämä kaksi käännöstä näyttävät sen toisen, siis kääntävät, ilmoittavat sen täysin oikein. Ja mä menin täältä Toivo Koilo suuri ilosanomaan tai Aapeli Saarisola uuteen testamenttiin, niin ei ole sitten toisia suomenkielisiä, jotka näin tarkasti sen kääntävät. Se on Johannes 4 ja 23 ja 24 jake. Oletteko kuulleet tätä koskaan? Oletteko nähneet suomeksi sieltä kirjoittavan näin? Eli otetaan vaan tuohon asti. Mutta tulee aika, ja on jo, jolloin tosi palvojat palvovat isää hengessä ja totuudessa. Sillä sellaisten isä tahtoo häntä palvovan. Jumala on henki, jotka häntä palvovat, niiden tulee palvoa hengessä ja totuudessa. Oletteko koskaan kuullut? Sanoiko teidän raamattunne näin? Tämä on se alkuperäinen muoto. No Bibliassa tätä ei kyllä ole, mutta Toivo Koilossa se on, mutta Biblia on muuten kuitenkin. Näissä on pieniä eroja sitten kuitenkin toisesta toiseen verrattuna, mutta Biblia ja tämä Toivo Koilo suuri ilosanoma on sitten lähinnä sitä New King Jamesia ja kuningas Jaakon käännöstä, eli on tehty Textus Receptus alkukielestä. Mulla itsellä on tämä Toivo Koilo, se on tuolla makuuhuoneessa, missä mä yleensä luen sitten vaimollanikin samalla sitä raamattua. Olen justiin lukenut Toivo Koilo suuri ilosanoma Uuden testamentin, niin ilmestyskirja on menossa nyt, että mä olen lukenut sen sitten kirjasta. Appia mä käytän paljon sanahakuhun ja sitten tekstin lainaamiseen erilaisiin artikkeleihin, vaikka meidän ryhmiin tai jonnekin. Tässä nyt vielä tämäkin huomautus, mutta tulkaa online-rukoukseen, avataan 18.30 ja sitten se 19.00 alkaa rukous. Tässä on voimakas voitelu, tulkaa mukaan. Kaikki, jotka teillä janoisia, haluatte saada Jumalalta jotakin teidän elämään, niin tulkaa mukaan. Saatte armolahjoja ja voitte parantua ja sillä tavalla tulkaa mukaan Jeesuksen Kristuksen nimessä. Ottakaa kutsu vastaan ja olkaa siunattuja. Ja vielä ehkä me voin mainita, meillä on Telegramissa myöskin ryhmä Jeesus on Herra ja kristittyjen varautuminen lopun aikaan. Ja siellä ehkä meillä vähän tulee ulkomaisiakin artikkeleita sitten sinne, niin me tiedetään paljon tästä maailman menosta. Nyt on jo niin, että jos pyönkä antaa mun tämän sanoa, että on totta mitä mä sanon, ei tällä paikalla sovi kuin valetta. Vaan kysymys senkin siitä, että telekkari puhuu paljon valetta, ja jos joku ihminen on telekkari, että se pitää sitä niin kuin informaatiolähteenä vaan, niin kyllä sitten ihmisellä on, niin kuin semmoiset ihmiset on valitettavasti aivopesty, sieltä tulee niin kuin harhautusta. Asiat eivät ole niin kuin siellä sanotaan, ei ole presidentistäkään asiat niin kuin siellä sanotaan. Presidenttihän aivan ennen vaaleja sanotaan niin kuin puhuu kristillisistä arvoista, kuinka se on tärkeää hänen puolueelle ja hänellä nämä kristilliset arvot ja näin uskonto ja isänmaa on tärkeä, mutta ei, hänellä ei ole ne valitettavasti tärkeitä. Me kyllä rukoilemme hänen puolestansa, että Jumala ilmestyisi hänellä ja hän tulisi uskoon Jeesukseen, mutta valitettavasti nyt on sillä tavalla, että se oli vain vaalipuhetta.
No joo, mutta tulkaa meidän ryhmiin sitten kanssa, kun olette tulleet online-rukoukseen, niin mä lähetän kutsulinkit sitten todella niin kuin Signal Messengeriin. Se on ehkä pienempi ja vähän rauhallisempi ja Telegram sitten meillä on vähän laajempi. Eli molemmat ovat Signal-appeja myöskin. Niin tarjotaan oikeastaan pääasiassa vain näille online-rukousjäsenille, tai sanotaan, että meillä on omat ryhmät sitten online-rukousjäsenille. Sä saat niin kuin myöskin päivittäisen yhteyden, jos sulla on vaikka vaikea aika jotenkin. Niin sä voit vaikka päivittäin laittaa meille jotakin, voit keskustella meidän kanssa, meidän ystävien kanssa, minä vastaan, jos mä ehdin, tai joku muu vastaa. Että me halutaan pitää yhteyttä ja rakastaa toisia ja auttaa toisia kasvamaan Jeesuksessa. Tämä on se tarkoitus, että kasvetaan yhdessä Jeesuksessa sitten eteenpäin Jumalan sanan kanssa. No niin, olkaa siunattu. Tuli tämmöinen jälkipuhe tähän, kun tuli, mutta Jumala oli tässä voimakkaasti mukana. Olkaa siunattu ja annan kaiken kiitoksia, kunnia Jumalan. Mä en muuten osaisi, se pyhä henki olisi tässä.